Se on nimittäin sillä tavalla, että ennen meitä on tapahtunut sellaista, jota ilman me emme nyt istuisi itsenäisessä, vapaassa Suomessa, jossa kansalla on oikeus määrätä tulevaisuudestaan, mikäli sillä on kanttia ja halu siihen. Mikä on maailmanmestari Keke? Kuminen on hienoa niin kuin Granlundkin katsotaan tämän nuoren taikurin. Näittäkö minkä maalin Kamerins? Jukka Keskisalo johtaa kilpailua. Loppusuoran kamppailu. Keskisalo johtaa. Italia tulee Suomeen, mutta tuleeko kultaa? Jukka Keskisalo painaa Euroopan mestaruuteen. Mä sanoin, että minä juon nyt kahvia.